No niin, tässä kaikille mä oon kossunut. Siis nyt mä jatkan tätä Detroit-sarjaa. Ja nyt tää on kolmas osa, tai kolmas jakso. Ja viimeksi me maalailtiin ja siivoltiin taloa, että se oli tosi kiva jakso. Katsotaanko vähän jännempää tekemistä nyt, mutta jos tykkäät tästä videosta tai haluatte niinku lisää, niin muistakaa jättää tykkäys. Se on tosi kiva silleen nähdä, että te olette tykänneet tästä sarjasta. Ja kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olette, ja kertokaa, toivottavasti mä en tee vielä mitään typeriä päätöksiä. Mut joo, eiköhän me nytten jatketa tätä. No ne. Nyt mä ollaan jossain. Mikä tää nyt onkaan? Tää taitaa olla Connor. Joo. Ei, oottakas. Sori. Mä voisin laittaa vähän asetuksista. Oottakas. Kirkkautta vähän. Laitetaan kirkkaus vaikka tuon verran. Noin. Säilytä muutokset, no niin. Että nyt on vähän enemmän kirkkautta, kun jos saattaa vähän jossakin kohdassa pimeätä, niin ehkä nyt näkee vähän paremmin. Joo. No androids allowed. Eikä koiria. Okei, no mennään. Miksi mä menen tonne, kun ei sinne saa mennä? Onko se joku päätös? Vai? Etsi komissaario Anderson. Okei. I'm looking for Mr. Anderson. Skannaa kasvoja, okei. Toi kasvo, toi ei tajalla komissaari Anderson, eli se vapaa-ajalla on baari Mikko. Change 2001. Eli ei ole rikosrekisteri, okei. Musta tuntuu, että se on toi tyyppi. Jep. Se vaan näyttää semmoinen tyyppi, että kenen kanssa pitäisi niinku puhua. Terve. No, me ainakin löydettiin se. No, viies. Hyvä, ettei meidän tarvitse pelaa niitä. Vitsi mun hiukset oudist. Kiitti. Kaikki niin ilkeä. Uhkailee. Järkeillä. Jep, älä nyt jaksaa ryypiskellä täällä. Nyt mennään tekemään töitä. Tai mitä me... Se on se keissi hoidettavan töitä. Vaadi. Oho, hänkin jännittynyt. Kaara hänen juomassa, osta hänen uusi juoma. Odota ulkona. Ostetaan sille uusi juoma. Noni. Tup. Noni. No niin, vois tänne tulla meidän mukaan. Mä yritän täällä kilttee. Jep. Kano, me saatiin se meidän messi. Jii, vitsi mä oon hyvä. Tää taitaa olla se henkirikospaikka. Hyvä musiikki, joo. Tää on tämmönen... Tää ei mikään peruspoliisi tää tyyppi. Tahdikas? Niin. Okei, joo, pysytään täällä vaan. Käskyt ristiriittaisia priorisoidaan. Seuraa komissaari Anderson. Voinko mä vaan jäädä istu tää? No, mennään sitten. Mä veikkaan, että se ei tykkää siitä. Mennään tsekkaan. Missä hän on? Täällä. Come on!
Kete? Se ei so, se ei. Joo, joo, joo. Saanko mä skannata ees? Ne, Tää tulis. Kiva, kiva tota toi korvisto level. Hetken me voidaan pelata. Onneksi me ei voida haistaa. Whoa! I am alive! Okei. Okay. Vähän niinku mä. Verta. Kuivunutta verta, joo. Etteikö 19 vuorokautta. Missä? Ootas. Tässä se veitsi. The landlord said the front door was locked from the inside. Analysoi. Ei sormen jälkeen Android-osallisena. Mä veikkaan, koska tuossa lukee I am live. Eikä se Android on silleen, että minä olen oikea henkilö. Niin kuin siinä ekassa tehtävässäkin se oli silleen sen tyyppinen. Tutki. Mikä tää on? Joku strippiklubi? Pitäis mä mennä sinne? Ei. Okei. Okay. Mitäs muuta todisteita on lisää? Tässä pöydällä on jotain. Siinä on mitään ihmeellistä. Mikä toi on? Onko toi jotain huumeita? Punajäätä. Onko se niinku urkätti huumeita? Okei. Okay. Käyt läpi todiste 3/10. Mitäs muuta täällä voisi olla? Tuossa on toi kaappi. Onko siellä mitään? Ei näköjään. Tutkitaan sitten vähän tätä taloa. Toivottavasti se Hank ei suutu. Oliko se Hank sen nimi? Missä se tässä oli? Tässä on joku jälki. Löikö se sen pään siihen? Kuinka näyttää verta 19 vuorokautta? Oot Is Carlos. Okei, 4/10. Niin, se on varmaan androidi. Okei. Okay. Tossa on sen kamppailumerkki. Joo, se varmaan tappeli sen yhden kanssa. Mikä tää seksi androidin kanssa on parempaa? Vakoileeko androidisi sinua? Joo. Okei. Okay. Tää tippi loki vähän jänniä hommia. Ei tässä on mitään. Siitä on veitsi puuttuu, se on otettu tosta. Tässä on, mikä tää on? Onks tää pesäpallomaalla? Mitä tässä pesäpallomaalissa on? Voimakas isku triumjäämiä, ai saa. Onks se pesäpallomaailulla? Tossa, tässä on varmaan ote juttu. Okei. Elikkä se, joka kuoli, niin puolustautuu pesäpallon mailalla. Kun se toinen hyökkäs, olisiko. Joo. Tässä. Poikkeava otti veitsen. Tässä me sitten kelataan. Mitä se sitten? Poikkeavan päälle käytiin tunneperäinen shokki. Eikä tää tyyppi oli niinku varmaan huumepäissä ja sitten tota, se alkoi hakkaamaan pesäpelomaan tätä androidia ja sitten androidi puolustautui. Koska sitten meni ihan shokkiin ja sitten se tappoi tuon tyyppi ja sitten kirjoitti jotain, että aiemmin live. Se on minun analyysini tähän tilanteeseen, ja mitä tässä on? Tuossa on seinässä jotain. Lisää verta.
8-10. Missäs mä tästä ikkunasta jotain? Eiku, missäs mä tästä jotain? Vakoileeko androidisi siis sinua? Pitäis mä lukea tässä jotain? Sivu 1. Joo. Pitäis mä oikeesti lukea tästä jotain? Eppä mä tiiä. Mitä muuta? Täällä on 8-10. Todisteet, tsekattu. Koska tsekkaa varmaan tuo tekstiä ton aruumiin. Terve. Sä et ollut kauan tässä. Tässä varmaan katsotaan, että sun nimi on Ortiz, ei asetonia litiumia. Joo, se tyyppi on vähän vetänyt noita sitä suolajuttua. Ja tossa. Sisäistä verenvuoto 22 pistohaavaa. Okei, se on puukottanut sitä puolustaakseen itteensä. Varmaan tässä näkyy, että se on se Ortiz. Joo. Missä se vika juttu sitten on? Vaat, oliks tässä? Eikö toi noin? Missä se on se vika juttu? Onks sen kädessä? Vai on? Okei. Sormenjäljet. Joo. Ja sitten rekonstruoi. Tää varmaan sitten näy, miten se kuoli. Wow. Okei. Uhri kaatui tässä. Okei, sitten. Uhria puuketettiin, joo. Ja viimeinen. Tässä näkyy tää. Tulevat keittiöstä, no joo. Hyvä battle. Kaikille tsekattu. Ja sitten se kuoli tohon. He was stabbed 28 times. Yeah. Seems like the killer really had it in for him. Ehkä sillä vaan tuli joku bugi. No niin, raportoidaan tälle komissaariolle. Okei, mulla on todisteita. Katsotaan vielä tää todiste homma. Eikö tää todiste? Eikö se oli toi? Mitä todisteita meillä olisi vielä? Tsekaa. Tossa on toi teksti. Tsekataan se. I am alive. Eli olen elossa. Normaali kirja. Se kirjasin leikkaus. Okei. Okay. No puhutaan nyt tälle vielä. Terve. Jep. Me ollaan niin fiksuja. Keittiöstä. Kylpyhuoneesta. Oo, no niin, me pitää muistaa. There are obvious signs of a struggle. Question is, what exactly happened? No. I think the victim attacked the android. Niin. Mailolla. Se pesäpalomailla alkoi hakkaa tätä. Sitten se puolustautu veitsellä. Joo, vitsi, me pitää muistaa. Sitten androidi uhri puukotti, androidi heitti tuolla, androidi, jep, se puukotti. Jep. Sitten olohuoneeseen. Joo. Se otti tuoli. Sitten lähti olohuoneeseen. Ja sitten se kaatu tossa. Puukotettiin sitten kömpi tonne ja jep. Vitsi, mä oon hyvin. Veitsellä. No niin, kato, mä... Hyvä, ai chi. Se oli aika intense puukottamista. Therium. Mitä se? It's the fluid that powers Android's biocomponents. Ah. It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye. Yeah. But I bet you can still see it, can't you? Correct. Yeah.
Etsin jälkeen sinistä veri. Skannaa. Tossa näkyy jotain. Mikä tää? Ovi. Tää vie ulos. Tässä voisi olla sitä veren jälkeen, jos on lähtenyt. Okei. Joo. There are no footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes. Well, this happened weeks ago. Tracks could have faded. No, this type of soil would retain a trace. Nobody's been out here for a long time. Mhm. Tääkö mä en puhu Collinsille? Ei paina tähän suuntaan, okei. Okay. Onko se sitten vielä täällä talossa vai lähtikö se etuovesta? Jälkeä sinistä. Tässä taitaa olla sitä. Ei. Mitäs meidän pitää vaan lukea? Come on. Mä teen mistä sitä löytyy. Okei, tossa on jälki. No ne. Siinä on tämmönen jono. Memo este. Se jono vie tähän. Lähteekö se täältä? No, mä en osaa avaa tätä. Tossa se oli joku muukin juttu. Se Android on fiksu. Tutki. Onks tässä joku salaseinä? Tässä, tässä käytettiin tikkaita, okei, no, mitäs ullakko? Onks siellä? Joo, siellä on ullakko. Noni. Etsi jotain, mitä pitkin voi kiivetä. Täällä varmaan. Mitä siellä lukee? Mitä? R-A-Q. Rack. Ketää? Toi tosi creepy patsas. Pyhä uhrilahja. En mä tiedä. Se tyyppi oli ihan huumeis. Missä me jotain semmonen, minkä päältä me voidaan kiivetä? Ei taida olla täällä vessassa mitään. Tää kääntyy vähän hitaasti. Nope. Käytetään joku, minkä päällä me voidaan kiivetä. Voiko se vaan yksi nostaa meitä? Tai voiko mä sanoa, että se on hommonen, ei kiivetkään. Tuossa on tommonen penkki, missä ei... Onks tossa jotain? Ei, mä tiedä. Voisimme ottaa tää tuoli. Noni, tuoli. Se on ehkä se. Me vaan istutaan alas. Noni. Jos on Android, niin onks se vielä siellä niinku hereillä? Tai sille, että onks sillä... Vai loppuksi sillä akku? Okei, tää on vähän pelottava. Joo, mut Connor ei pelkää, koska se on androidi. Tutki ullakkoa, toivottavasti ei tuu ullatusta. Hello, se on nukke. Joo, se on nukke. Niinku, onko se tahalleen pistänyt toi Android tolleen? Vai onko tämä niinku tuurissa kiinni, että ne jäljet on tälleen hienosti, että siinä on nukkeja ja kaikkea? Tuo on ihan saakelin creepy, tuntuu, että mä pääsen tämän kauhu. Peliä! Okei, se on siinä. Se on vielä hengissä. Connor ei pelkää! Connor on äijä. Connor on kova äijä. Toivottavasti se ei hyökkää meidän kimppuun puukolla. Ja toivottavasti ne yhdet huomasivat, että mä menin tänne ullakolle, että ne tulee niinku katsoa, että mitä mä teen täällä. Onks mä oon pyytänyt jotain mukaan? Terve, ei tarvii pelätä. Ainoastaan mun tarvii pelätä. Terve, poikkeava löydetty. Mä en chill.
No, varmaan. Se on tämmönen shokki. Pitäis me oikeesti päättää? On, no, meidän pitää päättää. Kukaan ei jaksa tsekkaa ulkoa. Sori, mutta kun mä teen vaan työtä, niin... Ei tarvinnut onneksi päättää. Mä olisin varmaan kyllä kertonut muutenkin. Me saatiin tää tehtyä. Nonne. Aika paljon juttuja saatiin auki. Poikkeava löytyy. Eikä voi olla silleen, että poikkeava ei löydy. Damn. Hyvä, että löydettiin. Ei tää kovin vaikea ollut silleen. Kuinka moni löytyi poikkeava? 96%. Joo, ei tää kovin vaikea ollut. Joo. Mennään tuohon seuraavaan. Mä tässä nyt 20 minuuttia saa pelattua kartaa riittää kuin facecami. Mä toi kamera, minkä mä nyt hankin, niin siinä pitäisi hankkia vielä tuo vähän parempi muistikortti, kun se muistikortti on vähän niin pieni, niin tässä ei ole vähän tilaa, niin pitää hankkia sen, niin mä voin kuvaa sillä sitten näitä. Mut joo, nyt mä ollaan täällä Karan luona. Tää tyyppi on ihan sammunut varmaan. Todd, herätys. Voinko mä läppästä sun? Terve. Mitäs ruokaa siellä on? Miksi me ikinä voisi syödä, eikun niinku mulla androidia me ei tarvita? Täällä ei ole ruoka. Mä en saa sanoa erre. Tästä on spagettia. Tiks meillä kyllä spagettia ja ahdollisesti, että se on niinku lempiruoka. Varmaan kaikki. Mikä teillä lempiruoka? Mulla on varmaan yksi. Jos pitäis valita, niin spagettia ja ahdollisesti on varmaan yksi niistä. Niin. Tää niin hienoa tätä nyt. Hyvää laatu näissä ruuis. Haluatteko mitään juotavaa? Sytytään valot. Onks valot tässä? Boom! Ruokarukous! Palvelu älisee Zodia. Vettä. Mä en halu kaataa väärin. Jaji! Joo, ihan rauhassa Todd. Ihan rauhassa. Noni, yeah. Those androids are so fucking wonderful. And you fail, and you're tired, and sad. Todd! Stop moving around, for Christ's sake, you're making me nervous. Ah, sori. No mitä saakeli sä tuut, kun mua ei kiinnosta, et meet sä lenkille vai? Sori! Epa! No niin, mä menin lenkille, kiva. Tää on se Todd flippaa. Maybe you think this is easy. Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. Tää on ihan kiva talo. My fault your fucking mother took off. Noo. Ei se sano mitään. Ah, se pitää huomatakin, niin joo. Ne mua ainakin. Hei. Ei. Todd, olis mä oikeesti lyödä sitä? Todd, mä lyön sua! Ei mä... Oh fuck. Älä liiku. Mä en annettu ohje, että täällä liiku. Mä just liikuin. Meidän pitää liikkua. Meidän pitää... Todd. Ei mitään. Me menemme. Tai... Oota. Onks Todd tossa vieressä siis? No. Todd on tossa vieressä. Paket liikutaan. Ihan sama. Mä voin antaa Toddille turpan. Sä pystyt siihen! Älä kiiku. Noni. I got the power. Suojella Alice. Jep. Sitä me tehdään.
Puhu järkeä Toddille. Me puhutaan sekä järkeä Toddille. Jos se flippaa, niin mä otan sen aseen ja ammun sitä polvea edelleen. Rauhallinen. Todd. Noni. Oh-oh. Ei. Oh-oh. Nouse ylös. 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 Oh fuck. Ylös. Ylös. Mene. Ei. Ei pitää suojella Alice. Ei. No. Mene. Voinko mä mennä Toddin huoneeseen nopea? Ei, äkkiä tähän. Todd, älä flippaa, mä otetaan se ase. Aina se ase. Onks se kuteja? Toivottavasti. Todd! Todd! Noniin, Todd, ei. Ammus kohta! Ei. Jep. Jätä rauhaa. Ai isä. Todd? Oh. Mitä mä teen? Okei. Okay. Tee jotain. Niin, me... Vee tolle, okei, tää on tosi vaikee. Ei, älä hauku, se on todella rumaa. Väistö. Jesus Christ, tää on vaikeeta. No, Todd, no! Okei, nyt tämä mitäs jatkuu, koska mun loppu pleikasta, joka jotenkin siinä lopputila ja se bugas ja kuvaaminen, mutta nyt jatketaan taas. Me tapellaan tää Toddinkaan. Todd? Ei. Boom, bitch. Oh, väistä. Yes! Mitä me tehdään? No! No! Me ollaan kaikki onnistuttu tällä hetkellä, nyt ei mokata. Ota se ase! Oh, me ammuttiin Todd! Yes! Sori, että mä ammuttiin sun isää, mutta perkele, se on ihan hullu. Se yritti tappaa. Itsepuolustus. Itsepuolustus. Ja mun facecam lopetti kuvaamisen. Come on, man. Sä jatkat sitä. 3 minuuttia. No joo. Sitten mun pitää saada toimia se saakelin. Mennään pois. Jätetään tää mesta. Pitää hankkii se kamera kuntoon. Lähetään. Noniin. Bosse, kyytiin. Mes sä siitä. Saisimme tulla tähän. Okei, me mentiin ihmisten puolelle. Yeah, boy. Heippa, Todd. Intense. Jaa. Mikäs on nytten plani? Koska me feidettiin sieltä ja varmaan poliisi saattaa tulla paikalle ja nyt meitä jahataan siis. Mennään käymään keskustaan bussilla. Tähän täällä on päästä, kun tuli tämmöisiä teknisiä ongelmia. No niin, saatiin Kara ampui Toddin. Tän kaikkiaan siinä varmaan olisi käynyt silleen, että me oltais voitu vaan hakata Toddin. En mä keksinyt mitään, mistä mä löysin. Mä sain saakeli ton... mikä tää oli se? Meillä sai se aseen, mutta en mä tiedä mitään muuta mä sen voin. Voisin mä ottaa joku lampu ja lyö sitä, mutta... En mä tiedä. No, Todd sai nyt te ansaitsemansa mukaan, että... Sori kun Todd ammuttiin, mut sä olet aika kuspää. Joo, ja tärjestää tää kamera juttu, että mä saan sen korjattu sen pian ja... Joo. Mutta mä nyt lopetan tän jakson tähän, näin kun ollaan päästy nyt taas 2 tämmöstä eteenpäin. Jos tykkäsit tästä jaksosta, niin muistakaa, että tykkäisit, ja sitten tilatkaa kanavansa, jos haluat tehdä lisää, mä en saa puhua.
Mä oon Kossu 07, moro, loppurejähys.